Morjesta Jufo. Terve Tuomas. Mikä meininki? No ihan hyvä meininki, vaalihavinoita ja sillä tiellä ollaan. Joo, näin me kuulit, että lähdit ehdokkaaksi täällä Helsingin suunnalla. Mitä sulla on ihan vaaliteemoina? No mulla on yksi teema ylitse muiden, eli yrittäjyys. Eli mä haluan luoda startupeille sopivan yhtiömuodon OYS. Ja se tavallaan vapauttaa startupit veroista ja sotuista 2 vuodeksi ja turhasta byrokratiasta, niin että ne pääsee kasvamaan paremmin. Ja näin ollen sitten luo Suomeen vähän lisää tuommoisia kansainvälisen tason menestystarinoita ja siitä sitten verokertymää valtiolle. Okei, kuulostaa aika hyvältä. Mitäs onko sulla jotain vaaliteemoja? No joo, itse asiassa mulla on myös yrittäjyys on yksi ihan ehdottomista kärjistä, että mä haluan lisätä niin yrittäjyyden haluttavuutta ja tehdä siitä riskittömämpää, koska mä näen, että se lisää suoranaisesti niin työpaikkoja, mikä helpottaa sitten Suomen tämänhetkistä tilannetta. Toisena teemana ihan niin liikunnallinen hyvinvointi, että ihan peruskoulujäästä lisätään paukkuja liikuntatunteihin muun muassa. Ja kolmantena on eri niin koulutusasteiden välinen yhteistyö, että sitä pitäisi ehdottomasti lisätä. No niin, tämähän kuulostaa todella hyvältä. Ehdottomasti jos mä muutan takaisin joskus Kymenlaaksoon, niin mä tulen äänestämään sinua. No niin, kuule samoin, kyllä mekin Helsingissä sinua äänestäisin. No niin, hyvä, nähdään kuule. Morjes!